kamppailu. Ja nyt on sitten, onko se Kojamo? On. Kyllä. Täytyy vaan toivoa, että ei Kojamo nyt satuttanut itseään. Hän on nyt... ainakaan pahemmin näytä, koska hän tuossa jaloillaan seisoo. Ja enemmän hän on kyllä henkisesti harmistunut. Ja taatusti onkin, koska nyt on 10 minuuttia aikaa jo jäljellä. Pyörä kumollaan radalla, se on hänen ykköspyöränsä. Hän ei enää pysty parantamaan omaa aikaansa. Ehkä pikkasen ahnehti liikaa tilanteessa. Saammeko tässä nähdä, mitä tapahtuu?